Lankku suorin jaloin kiertäen. Asetu matolle oikealle kyljelle kyynärnojaan, polvet suorina, vasen jalkaterä hieman edempänä kuin oikea. Pidä vartalo ja reidet samassa linjassa. Nosta lantio irti lattiasta. Pidä lonkat suorina vartalon suuntaisesti. Jalkaterät ja kyynärvarsi tukevat liikettä. Pysy asennossa 5 sekuntia. Kierry sitten etukyynärnojaan, jalkaterien ja kyynärvarren varaan. Pysy asennossa 5 sekuntia. Kierry kylki irti lattiasta vasemmalle kyljelle. Pysy asennossa 5 sekuntia ja laskeudu alas lattialle. Palaa samaa reittiä takaisin. Toisella kyljellä nosta ensin lantio irti lattiasta ja pidä 5 sekuntia. Käänny etukyynärnojaan ja pidä 5 sekuntia. Käänny oikealle kyljelle ja pidä 5 sekuntia. Laskeudu alas lattialle. Tee liikesarja edestakaisin vielä toiseen kertaan. Pöytänosto istumasta. Aseta kämmenet lattian lähelle kylkiä hartian leveydelle toisistaan. Sormet osoittavat taaksepäin, kyynärpäät ovat lähes suorina. Vedä lapaluut takana yhteen ja paina jalkapohjat alustaan. Nosta lantio ja ylävartalo ylös matolta käsien ja jalkojen varaan pöytäasentoon. Ojentuneet kädet ja sääret ovat 90 asteen kulmassa vartaloon, päävartalon jatkeena, niska pitkänä ja leuka lähellä kaulaa. Säilytä asento muutaman sekunnin ajan ja laskeudu sitten rauhallisesti takaisin lähtöasentoon. Tee 8 nostoa. Jos asento tuntuu olkanivelissä pahalta, kokeile kiertää sormia ulospäin tai etuviistoon. Muunneltu punnerrus. Asetu matolle makuulleen vatsalle, kämmenet hartioiden tasoon lähelle vartaloa. Jalat ovat suorina ja varpaat lattiassa lantion leveydellä. Lyö kämmenet yhteen selän takana, tuonne takaisin hartioiden tasoon, punnerra vartalo ylös lattiasta kämmenten ja varpaiden varaan. Kosketa vasemmalla kädellä oikeaa kämmentä, palaa edelliseen asentoon ja laske vartalo hallitusti alas matolle. Aloita uusi punnerrus kuten edellä, mutta kosketa nyt oikealla kädellä vasenta kämmentä. Jatka nostoja vuorotellen yhteensä 8 kertaa. Lonkkien liikkuvuusharjoitus. Asetu seisomaan paljalle lattialle, mieluiten kengät jalassa. Ota leveä haara-asento. Käännä jalkateriä hieman ulospäin. Kallista vartaloa hitaasti lonkista suorana eteenpäin. Kyykisty kohti lattiaa koukistamalla lonkkia ja polvia yhtä aikaa kohti apina-asentoa. Jatka liikettä niin alas, että tunnet venytyksen lonkkanivelissä. Pysyttele asennossa muutaman sekunnin ajan ja nouse rauhallisesti ylös.
Pidä polvet samassa linjassa jalkaterien kanssa ja alaselkä keskiasennossa koko liikkeen ajan. Vartalon kallistus eteen vähenee asteittain noustessasi ylös. Toista venytysliike 4 kertaa. Jos lonkan lähentäjälihakset kiristävät, tuntuu myös niissä venytystä. Keppikyykistys 1 jalalla. Asetu leveän haara-asentoon. Vie keppi selän taakse pystyyn. Ota kepistä sopiva ote vasen käsipään yläpuolella ja oikea lantion kohdalla. Keppi koskettaa takaraivoa, lapojen väliä ja ristiluuta. Kallista vartaloa hieman lonkista eteen ja kyykisty oikean jalan varassa. Ojenna samanaikaisesti vasenta jalkaa suorana taakse. Jatka liikettä noin 90 asteen polvikulmaan ja nouse ylös takaisin lähtöasentoon. Toista kyykistysliike 8 kertaa. Vaihda tämän jälkeen käsien asento kepissä päinvastaiseksi ja tee kyykistysliike vasemman jalan varassa 8 kertaa. Voit kokeilla liikettä myös painotangolla sen jälkeen, kun tekniikka on hallussa. Tähtinosto kyljeltä. Asetu matolle vasemmalle kyljelle kyynärnojaan lonkat suorina ja polvet 90 asteen koukussa taaksepäin. Ojenna oikea jalka suoraksi vasemman polven päälle vartalon jatkeeksi. Tarkista, että kyynärvarsi tukee suoraan lattiaan olkanivelen alla 90 asteen kulmassa. Oikea käsi lepää oikean jalan päällä suorana. Nosta lantio ylös ja pidä se siellä. Nosta oikea käsi kohti suoraan ylös ja jalka yläviistoon ja laske molemmat alas lantion ollessa koko ajan ylhäällä. Toista 4 kertaa, minkä jälkeen laske lantio alas ja vaihda toiselle puolelle. Nouse tämän jälkeen ylös ja aloita sarjan viimeinen liike. Pohjelihasharjoitus, varpaille nousut. Asetu lantion levyiseen haara-asentoon. Laske kepin toinen pää lattiaan oikealle puolellesi lähelle vartaloa. Ota kepistä kevyt kämmenote oikealla kädellä. Pidä keppi kevyesti lattiassa kiinni. Aloita varpaille nousut vasemmalla jalalla. Tee 8 varpaille nousua. Vaihda keppi toiseen käteen ja tee oikealla jalalla 8 varpaille nousua. Lisää haastetta liikkeeseen saat nostamalla kepin muutaman sentin ilmaan lattiasta. Lisää toistojen määrää kaikissa liikkeissä vähitellen 12 harjoittelun edetessä.